Tervetuloa MM-studion seuraan hetkeksi. Ja nyt vieraana on Raisa Jalo. Olet antanut kasvosi tälle kampanjalle omalta osaltasi. Ja minulla on kädessäni kirja, jonka kansiotsikko sanoo Elämäsi muutos. Sinun elämäsi muuttui suhteessa ruokatottumuksiin, eikö niin? Joo, se on vain osa siitä, mutta kyllä. Se on vain osa sitä, mutta tänään olet siitä muutoksesta tosi hyvilläsi ja kiitollisin mielin tässä kertomassa, eikö niin? Kyllä. Ja olet lasten äiti ja naimisissa, asut Tuusulassa. Ja mites nyt sitten tuolla katukuvassa, kun tämä mahdollisuus muutokseen -kampanja on näkynyt aika vahvasti pääkaupunkiseudulla ja presenssi mediassa on ollut vahva, niin törmäätkö ihmisiä, jotka bongaavat sinut siellä Tuusulan striitillä? Joo, kyllä niitä on. Tuusulassa on paljonkin sellaisia, joihin on ehkä aikaisemminkin ollut niin kuin kasvoilta tuttu, ei välttämättä tunne ihmistä nimeltä, mutta et Tuusulassa on paljon sellaista väkeä ollut, jotka on niin kuin kysynyt, että ootko se sinä. Mutta et kyllä siihen törmää muuallakin täällä pääkaupunkiseudulla, että ihmiset joko supisevat, kun kävelee ohi, tai jo rohkeimmat jopa tulee sanomaan, että hei, mä oon nähnyt sut jossakin. Kysyvätkö he tästä tarinasta jotakin tai sun elämän muutoksesta, vai onko se vaan näin, että mä oon nähnyt sut ja oli tosi kiva? Se riippuu vähän, että joillekin on kova kiire ja sanovat vaan, mutta kyllä on tullut myöskin hyviä keskusteluja, jotka ovat kiinnostuneet. Mutta tämä on ollut mun mielestä ehkä siinä mielessä tehokkaampi, että saa kysyä. Et ihmiset, ihan ventovieraat, tulee kysymään, että mitä sulta saa kysyä. Sellaisetkin, jotka eivät välttämättä tiedä tästä missiosta mitään, eivätkä ehkä ole nähneet kuvia. Ja tietysti, jos on nähnyt vielä mun kuvan ja näkee tämän, niin on helpompi kysyä, mutta se on ollut tehokas tapa. No Raisa, mistä sait sen rohkeuden lähteä mukaan tällaiseen? Mikä oli se, oliko se joku pakottava voima tai houkuteltiinko sinua mukaan kampanjaan todistamaan? No mä koin sen niin, että kun mä parannuin syömishäiriöstä, mä uskoin silloin syömishäiriön aikana, että tällä on jokin merkitys. Ja kun mä parannuin siitä, Jumala paransi, niin mä kyselin Jumalalta, että mikä se juttu on, miksi mä sen kävin läpi, että onko se sellainen, että voinko mä niinku kävellä sen asian ohi. Ja sitten mä kuulin, että tulee tällainen missio ja siihen haetaan todistuksia ihmisten elämästä, esimerkiksi paranemisesta tai uskontulosta tai muuta. Ja kyllä koin hyvin voimakkaasti, että Jumala sanoi mulle, että nyt tämä on se juttu. Ja kirjoitin tarinani ja se oli siinä. Että mä pidin sitä itsestäänselvyytenä, että niin kuin Jumala haluaa mut niin kuin antamaan todistuksen tähän. Tokihan mä en voinut olla varma, valitaanko se, mutta että mä itse koin, että ehkä tämä on nyt se juttu. Eikä ollut sellainen, että kävelin ohi, että kyllähän missio näkyy monella tavalla jo ennen tätä virallista missioaikaa, niin varsinkin kun seurakunnassa on, niin seurakunnassa puhuttiin. En tiedä, uskaltaisinko kysyä, mutta rohkea kun olen, niin kysyn näin, että kaduttaako, että lähdit mukaan? Ei yhtään. Ei yhtään. Ei yhtään. Eli kokemus on ollut positiivinen ja hyvä sinulle. Joo. On. Entä perheesi? Sinulla on puoliso ja lapsia. Miten he ovat tähän äidin julkisrooliin nyt sitten tai julkisuuskuvaan suhtautuneet? Ja no, he on ollut kyllä ihan 100-prosenttisesti sen asian takana ja esimerkiksi lasten kanssa on nyt sitten tietysti enemmän puhuttu tästä mun sairaudestakin. Ja siitä on ollut tavallaan helpompikin puhua, koska itsellä ei sitä enää ole. Mutta että mies on ollut kyllä ihan 100-prosenttisesti takana. Ja he ovat kyllä ihan positiivisesti olleet hekin niin kuin mukana sillä tavalla, että pojille oli kauhean hienoa, että he pääsivät siihen videoon mukaan. Ja ovat katsoneet, että hei, tuolla olen minä. Se on varmaan aika metka tilanne pojille. Joo. Puhuit tuossa sairaudesta. Onko vielä jotain oireita tai oletko nyt ihan täysin terve? Kyllä. Jumala vapautti, niin Jumala vapautti kyllä ihan 100-prosenttisesti. Että silloin, niin kuin tuossa aluksi sanoin, että syöminenhän oli vain osa sitä, että mä ajattelen, että syömishäiriö on nimenomaan semmoinen mielensairaus. Eli siihen kuuluu riittämättömyyden tunne ja kaikki tällainen, että se syöminen on vaan ehkä se ulkopuolisille näkyvä osa, mikä on vaan ihan semmoinen todellakin niin kuin mun mielestä osa sitä sairautta vain. Et se ei ole ehkä se pahin osa sitä kuitenkaan. Lähtikö sinun kohdalla tämä riittämättömyyden tunne naisena siitä, että sä koit, että sä et täytä näitä, voisiko sanoa mallin mittoja, mitkä oli ehkä nuorena ihmisenä lanseerattu vahvasti naisten lehdissä, elokuvissa. Yleensähän naiset seuraa näitä. Mä ajattelen, että se mun syömishäiriö ei ehkä lähtenyt siitä. Mä olin hirveän tyytyväinen itseeni silloin ennen tätä sairautta,
Mutta mä luulen, että mä en ehkä ollut kuitenkaan, mä olin niin nuori, että sinut itseni kanssa siinä vaiheessa, kun mä tulin ensimmäisen kerran raskaaksi ja se alkoi siitä, että mä niin kuin pelkäsin, että minä en palaa takaisin. Eli enhän mä ollut missään mallinmitoissa, mutta mä niin kuin silti kaipasin sitä omaa vanhaa kroppaa, mikä raskauden myötä, eli rinnat kasvoi ja vatsa kasvoi ja tuli turvotuksia ja painoa, niin mä niin kuin sitä jotenkin pelästyin ja pelkäsin, että mä jään sellaiseksi. Niin, tosissaan raskaushan vaikuttaa kehoon hyvinkin paljon ja arveletko, että tämä on yleistä naisille tällainen pelko vai olitko se ihan poikkeustapaus? No, vaikea sanoa. En mä ole tuota kuullut, että kukaan muu olisi sairastunut syömishäiriöön. Vertaisryhmää niin, ei ole löytynyt. Niin, en ole kuullut, että kukaan muu olisi raskauden takia. Voi olla, että on, mutta ei ole ehkä ymmärtänyt sitä tai ei ole uskaltanut ehkä myöntää sitä. Ja voi olla, että tässä tämän kampanjan myötä joku sitten ottaa yhteyttä ja on saanut avun sinun kertomuksestasi. Tuossa ennen haastattelua niin puhuttiin siitä, että olette muuttaneet aika usein perheenä ja nyt olette asettuneet Tuusulaan. Miksi näin? No, me asuttiin Keiteleellä ennen Tuusulan tuloa ja meillä oli todellakin, mulla oli oma yritys siellä ja Janilla oli hyvä työpaikka ja näin. Minkälainen yritys sulla oli? Hermarata hieronta. Okei. Okay. Koin, että Jumala sanoi, että nyt pitää lähteä. Ja se oli meille, me oltiin ajatellut, että me oltaisiin siellä monta vuotta. Meillä oli hyvä seurakunta siellä ja oli ystäviä ja näin, mutta koin, että Jumala sanoi, että nyt pitää lähteä ja tehtiin tämä päätös, että me lähdetään ja miestäkin tietysti kovat suunnitelmat, että miten tämä muutto toimii ja mitkä asiat pitää olla kondiksessa ennen kuin voidaan lähteä, mutta loppujen lopuksi me tajuttiin olevamme siinä tilanteessa, että me oltiin irtisanottu Janin työ ja mä olin ajanut yrityksen alas ja irtisanottiin asunto ja meillä ei ollut mitään vielä täällä. Eli ihan tyhjän päälle lähdettiin luottaen siihen, että Jumala johdattaa ja Jumala todellakin johdatti, että me laitettiin hakemukset asumisoikeusasuntoihin täällä Tuusulassa, mikä siis niillähän on pitkät jonot. Ja me saatiin itse asiassa viikon päästä siitä, kun laitettiin hakemus, niin ilmoitus kahdesta asunnosta saatiin valita, että kumpaan mennään. Ja mä sain työn ja Jani ja pojat tuli hiukan myöhemmin perässä ja kaikki todellakin meni niin kuin johdatetusti, että Jumala niin kuin ihan selvästi sanoi, että luottakaa vaan häneen. Niin sanoit, että miehesi on insinööri ja logistiikan insinööri, eli hän varmasti halusi hyvin loogisesti tutkia tämän Jumalan puheen ja muuton. Miten siellä kotona? Teillä on varmaan täydellinen järjestys ja sä vaan kattelet vierestä, kaikki kattilat on paikallaan. Ja no, ehkä se kuitenkin on minä, joka siellä järjestelee. Okei. Tässä Jumalan puheessa varmasti on jotakin sellaista, joka katsojalle saattaa olla vähän häkellyttävää. Että voiko Jumala puhua näin selkeästi? Miten sä kuulit tai mitenkä te kuulitte tämän Jumalan puheen? Oliko se ajatus tai oliko se profetia tai millä tavalla se Jumalan puhe teidän kohdalla nyt sitten toimi tässä muuttoprosessissa? Sitä on kauhean vaikea kuvailla, mutta se oli semmoinen syvä tunne siitä, että nyt pitää lähteä. Mä koin sen niin kuin sydämessäni. Ja se, mikä niin kuin on ero omiin ajatuksiin ja Jumalan ajatukseen, on se, että siinä on aina syvä rauha mukana. Eli kun itselle tulee joku ajatus, että mä haluaisin tehdä jotain, niin sitä miettiä, puntaroida. Ja ehkä on vähän epävarmakin, että onko tämä nyt se juttu. Mutta kun Jumala sanoo jotain, niin siinä on täysi rauha, että sitä ei tarvitse epäröidä tai epäillä sitä asiaa. Jos sä vertaat Tuusulaa, oliko se Keitele? Joo. Niin paikkakuntana ovat varsin erilaisia. Tuusulan tällaista pääkaupunkiseudun, voisiko sanoa lievealuetta, mutta kulttuuripaikka. Miten viihtyvyys? Viihdytkö kummassa paremmin? Kyllä mä viihdyn Tuusulassa paremmin. Kyllä mä oon enemmän kaupunki-ihminen. Me asuttiin Keiteleellä sellaisessa maalaistalossa, että meillä ikkunasta näkyy lehmiä ja näin. Toki siinäkin on tietynlainen viehätyksensä, mutta kyllä mä oon enemmän kaupunki-ihminen. Ja kyllä myönnän, että täällä on ollut enemmän myöskin ihmisiä saada ystäviä, että Keiteleellähän on hirmu pieni paikka. Et täällä on kyllä enemmän aktiviteetteja ja harrastusmahdollisuuksia. Ja olivatko lehmät omia? Ei, naapurin lehmiä. No entä sitten tämä yrityskuvio? Mitä teet tällä hetkellä työksesi vielä, kun jatkat samaa ammattia vai? Joo, mä oon henkilökohtainen avustaja tällä hetkellä. Toki myönnän, että ehkä tämä sanonta, että kerran yrittäjä aina yrittäjä pitää paikkansa, koska kova kaipuu on tähän yritystoimintaan, mutta ehkä jossain vaiheessa kyllä
pieniä ideoita pyörii mielessä. Saanko kysyä tästä henkilökohtaisen avustajan tehtävästä? Miksi lähdit siihen? Mitä se antaa sinulle juuri nyt? No, mä olin ennen tuota avustajahommia sihteerinä sairaalalla ja pyörittelin papereita. Ja siellä sairaalalla kuitenkin kohtasi myöskin tätä ihmisten kohtaamista ja ihan selkeästi huomasin nauttivani enemmän niistä puheluista, mitä sain potilaiden kanssa jutella ja kohdata näitä sairaalaan tulleita ihmisiä. Ja kaipuu oli koko ajan niin kuin tällaiseen ihmisläheisempään työhön. Et mulla on myöskin merkonomin koulutus, että sihteerin koulutus sinänsä mulla on, mutta kaipasin enemmän tähän. Ja mä oon lukenut kyllä sosiaalialan opintojakin 3 vuotta. Puhukas nainen, ja olet halunnut edistää osaamistasi. Millä tavalla nyt sitten tällaisen henkilökohtaisen avustajan päivä, miten se urkenee ja aukenee? Mitä tapahtuu siellä asiakkaan luona? No, periaatteessa mä teen sen, mitä asiakas haluaa. Me mennään sinne, minne asiakas menee. Käydään harrastuksissa, shoppailemassa, museoissa. Sitten avustan pesuissa ja pienissä tämmöisissä toimenpiteissä. Ja se on mielestäsi antoisaa työtä verrattuna johonkin toimistotyöhön. Kyllä, ehdottomasti paljon antoisampaa. Siinä saa palautteen heti. Se näkyy siis asenteissa, sanoissa, ilmeissä, eleissä ja todellakin myöskin saan sitä ihan oikeata suullista palautetta, että on mennyt hyvin ja on mennyt hienosti ja tästä mä en tykännyt. Se on välitön palaute, on hyvä juttu. Kun sä katselet tällaisen henkilökohtaisen avustajan ja toisaalta sitten nuoren perheen äidin silmin tätä yhteiskuntaa, niin mikä sinun mielestäsi tässä hoitopuolen elämässä mättää vai onko se kaikki ihan ok Suomessa tällä hetkellä? No, sanotaanko, että siihen ehkä enemmän on saanut kyllä kokemusta sen takia, että itsellä on kehitysvammainen lapsi, että kyllähän täällä mättää monikin asia, mutta mä koen, että Tuusulassa on asiat suhteellisen hyvin verrattuna lähikuntiin ja meidän henkilökohtaisesti meidän elämää on kyllä Jumala siunannut ja varjellut ja johdattanut, että mä koen, että me ollaan saatu ne tuet, mitä me ollaan tarvittu sillä hetkellä, kun ollaan tarvittu. Eli tähän vammaisen lapsen hoitamiseen ja työelämässä mukanaoloon, niin sä koet, että myöskin Jumala on sitten antanut aivan erityistä jaksamista. Ilman muuta. No mitä haluaisit nyt sitten todistajana tai uskovana ihmisenä sanoa tämän ohjelman katsojalle jotakin sellaista, mitä vielä tuossa todistuksessasi ei mukaan ole kirjassa tai näissä televisio-ohjelmissa esiin käynyt? Onko vielä jotain siellä aarrearkussa semmoista, minkä haluaisit nostaa esille? No, mä ajattelen niin, että Jumalalla on oikeasti kaikki mahdollista. Ja se, että antaa elämänsä hallintavallan Jumalalle, niin se on mun mielestä paras päätös, mitä ihminen voi tehdä. Ja sitä ei tarvitse katua. En mä ole ainakaan ikinä katunut. Ja tokihan siis mä oon vastuussa omista teoista, niin se sitä tarkoitan, mutta että ikinä ei tarvitse olla yksin. Ja myöskin niin kuin kivun ja tuskan ja ongelmien keskellä on rauha sydämessä. Hallintavalta Jumalalle. Miten se sinun kohdalla oikein niksahti kohdalleen? Jaa. Että miten mä tulin uskoon vai? Juuri. Miten mä tulin uskoon? Mä tulin uskoon 10 vuotta sitten nopealla laskupäällä. Ja mä oon ollut uskossa lapsena jo. Käynyt lapsena kasteella 13-vuotiaana, mutta murrosiässä sitten menin maailman teille ja päätin, etten ikinä enää palaa takaisin, mutta... Miksi teit sellaisen päätöksen? Petyitkö ihmisiin vai Jumalaan? En pettynyt Jumalaan. Sanotaanko näin, että mä olin meidän seurakunnan oikeastaan ainut nuori. Mulla ei ollut uskovia ystäviä ja ne ystävät, joita mulla oli, niin oikeastaan ehkä nauraskelivat uskon asioille. Mä olin hyvin epävarma tyttö ja lähdin vaan kokeilemaan sitä, mitä kaveritkin tekee. Et ehkä se oli sitä, että mä en uskaltanut seistä sen asiani takana yksin, koska ei ollut sellaista tukiverkostoa uskovista ystävistä. Sen takia uskovat ystävät on kauhean tärkeitä mun mielestä. Mutta sitten vaan ajauduin pikkuhiljaa siihen. Käytin muun muassa tosi runsaasti alkoholia jossain vaiheessa ihan lähes päivittäin. Et se oli aika rajua se alkoholin käyttö jossain vaiheessa. Ja tapasin miehen ja lopetin tupakan polto ja alkoholin käytön, koska hän ei pitänyt näistä tavoista. Ja sillä tavalla mun niin kuin elämän tämmöiset tavat oli
jo siinä vaiheessa loppunut, kun mä tein sen uskonratkaisun, että siinä vaiheessa mun elämäni ei kauhean radikaalisti enää muuttunut ulkoisesti. Mutta että se, miten mä annoin elämäni Jumalalle, oli se, että mä sanoin Jumalalle itkien, että ota mut takas. Että kyllä Jumala niin kuin kuulee sen, mitä siellä sydämessä silloin on. Että siinä, mä sanoin vain ihan yksinkertaisesti, että ota mut takas. Hän otti. Hän tiesi, mitä mä tarkoitin sillä, koska Jumala näkee meidän sydämeen. Minä kiitän Raisa Jalo sinua tästä haastattelusta ja myöskin katsojia mukanaolosta tällä kanavalla ja tässä ohjelmassa. Seuraavan kerran jälleen uusi vieras ja uudet ajatukset.